5 takavuosien huippu. Kasvot ovat tutut, vaikka niihin onkin kertynyt kokemusta sitten aktiivikauden monien vuosien verran. Itä-länsiottelujen kokemusta pelaajilla oli lähes 150 ja liittolehdistöottelujen runsaat 100. Rauno Latvalan peliohjauksessa lännenvaaleassa asussa pelasivat Rauno Räiskiä ja idän sininen asu oli Ville Niemen johtaman Villen Vipeltäjien päällä. Jos nyt vanhoista herroista haluaisi joitakin mainita, niin Jussi Kiikerillä itä-länsiotteluita on 11. Hänet on myös 3 kertaa valittu Suomen parhaaksi pesäpalloilijaksi. Sama määrä on jokeripaita päällä pelaavalla Hannu Litmasella ja syöttölautasen äärellä hääräävällä Ilpo Kytösalmella arvootteluita on 13. Seppo Uusioukari on peräti 6-kertainen lyöjäkuningas ja hyvin sai pallovauhtia tänäänkin. Lopputuloksella ei ollut niin väliä, sillä kaikilla oli kiire pesäpallomuseon vihkiäisiin. Vimpelissä on jo entuudestaan pesäpallopatsas ja nyt siis pesäpallomuseo. Opetusministeriön kansliapäällikkö Ville Hirvi, itsekin muuten jopa Suomen pesäpallomestari Jyväskylän Kirin joukkuessa, totesi vihkiäispuheessaan, että pesäpallomuseon oikea sijoituspaikka on juuri Vimpeli. Museoon on kerätty esineistöä pesäpallon 80-vuotiselta Taipaleelta ja tänäänkin määrä kasvoi entisten huippupelaajien lahjoituksella.